Simo. Lapin etelärajalla sijaitseva kunta on joillekin portti Lapiin, toisille tuntematon pieni paikka kartalla. Minulle Simo on kiva, ystävällinen ja kehittyvä aito suomalainen paikka, jossa asuu kunnasta ylpeitä ihmisiä. Ennen reissun lähtemistä pitää käydä kaupassa. Näin. Olen nyt Kemissä linja-autoasemalla. Kello on noin 10 ja matka Simolle on noin 30 kilometriä pyörällä. Ei se ole niin pitkää eikä niin sujuvaa kuin työmatka, mutta meillä on kaikki tarvittava. Jumalauta. Pillari nalasta. No. Ei se mitään. Lähdetään. Melkein unohdin. Te tulette mukaan. No, Simolle matkaa on noin 15 kilsa jäljellä. Tosi hyvä mieliala tosta reissusta jo, koska kun pyöräilen yhdestä paikasta toiseen, näen paljon upeita maisemia. Esimerkiksi matkalla Kemistä Simoon on paljon kauniita kyliä, kukkia, jokea ja hieno luonto, varsinkin kun on mahtava keli, hyvä ajokeli. Mutta pitää jatkaa matkaa. Mennään. Mulla on ruokatauko. Tuli mieleen, että on tosi mukavaa matkustaa pyörällä Suomessa, kun on paljon pyöräpolkuja rakennettu. Minä lähden Pohjois-Karjalaan. Joo, kun minä Venäjällä esimerkiksi matkustin kävelemällä tai pyörällä, ei ollut tarpeeksi infraa matkustajille. Ja siitä tuli oikea tuska, mutta täällä nautin joka reissusta. Olen Simossa. Tosi kiinnostava paikka. Tyhjä bensa-asema. Ja täällä on vissiin mun majoituspaikka, jos en pääse pyörällä pesäpallon pelin jälkeen takaisin Kemiin. Where are you from? We are from Barcelona, Catalonia. Yeah, well, we started in Helsinki and we are trying to go to North Cape by bicycle. Well, in fact, we were looking for what is called lounas buffet in Finnish, because usually it's very good. I couldn't find one here, so we ended up in a pizzeria. What do you think about the nature of Northern Finland? Well, the nature is beautiful. We haven't seen that many animals, though. Mm-hmm. I thought we would see more animals. And what kind of impression do you have from Finnish people? Well, I have to say my girlfriend is Finnish, so I mean the impression is great. I mean, it's just that I would say that compared to us, the Finnish people are a bit, let's say, reserved or
shy and not so open as Latin people from the south of Europe, I suppose. But I found that, for example, more and more, as we come into the north, for example, down in the south, very difficult to find people that say hello to you if you cross them in the forest or you cross them on the road cycling. But here you can find more people that say hello to you and greet you or talk to you more. I find they are a bit more open here than they are in the south probably. Simolaisia löytää Simoniemen rantakahvilasta, Nibras pizzeriasta, kaupoista ja kunnan kirjastosta. Voi että. No ei haittaa, jatketaan. Täällä on kuitenkin erilaisia sävyjä. Simoniemen ranta sijaitsee noin 7 kilometriä keskustasta, koska Simo on laaja kunta ja liikkumisen tarvitaan pyörää tai auto. Voitte siihen matkustaa bussillakin. Nibras kahvila on valitettavasti ainoa kunnan keskustassa toimiva ruokapaikka. Se on ok, mutta sillä on myös monopolistin ikäviä ominaisuuksia. Kunnan kirjasto taas on mahtava. Voi. Mitä tapahtui Suomenkaan? Suomessa on talvi. 2015 kirjaston sähköpostiin tuli viesti. Norjalainen rouva etsi sukujuuriaan, oli saanut viestiä, että on Simosta lähtenyt esivanhemmat 1870-luvulla ja pyysi apua etsimisessä ja me löysin sitten ja ohjasin eteenpäin ja he kävi sitten, olisiko se 2017 kesällä, hän kävi vanhempiensa kanssa täällä Simossa ja nyt sitten 2 viikkoa sitten tuli kutsu tuonne Norjaan altaan mennään sukujuhlille. Yhteiset sukujuuret löytyi sitten, kun sitä on kyllä vähän vaikeampi selittää. Mäpä näytän sen. Tämä näin. Tässä. Niin, tämä, joka otti yhteyttä, niin hänen esiäiti on tämä Madleena täällä. Mutta heidän norjalaiset nimet puuttuu täältä, koska tutkijat ei ole löytänyt niitä silloin aikanaan. Ja sitten minun miehen äiti on sitten täältä, Simoska, niin he on olleet täällä, tämä sisarusparvi on ollut heillä on ollut yhteiset vanhemmat näillä. Eli näin mennään suoraan alaspäin, niin sitten löytyy ne norjalaiset. Simo on portti pohjoiseen, Lapin eteläisin kunta. Ollaan tässä merenrannalla. Meillä on upea meri tuossa vieressä ja jokivirtaa. Ollaan tämmöinen maalaiskuntapitäjä. Ja Simon kunta on tänä päivänä niin vihreän siirtymän edelläkävijä. Me ollaan tuulivoimassa oltu vuonna 2021 Suomen tuulivoimaisin kunta. Nyt tällä hetkellä 6. sijalla. Ja ensimmäisenä meillä on iso aurinkopuisto valmistumassa tuossa ja ollaan hyvällä tiellä sen kanssa. No niin, nyt ollaan Putaanpuiston tuulivoimapuistossa. Tämä on Simon kunnan ensimmäinen puisto, 6 voimalaa, valmistunut vuonna 2012. Ja rakentaminen on tapahtunut Suomen ennätysajassa, 1,5 vuotta on ollut rakentamisaika sopimuksen allekirjoittamisesta. Silloin aikaisemmin meillä on ollut tosi kiva tapa täällä Tuimioilla, että nämä voimalat on nimetty syntyvien lasten mukaan ja tässä meidän takana on tämä Justiina. Justiina on
pikkukummi tälle myllylle ja hän on täällä avajaisissa sit saanut semmoisen design-lampun ja kartan, missä hänen oma myllynsä sijaitsee. Simo tosiaan 3 vuotta sitten oltiin Suomen tuulivoimaisin kunta, tällä hetkellä 6. sijalla. Pieni kunta ollaan, niin kovia saavutuksia. Meillä on 64 voimalaa nyt ja nämä on tosiaan ne ensimmäiset. 12 vuotta on jo Simossa ollut tuulivoima. Olen nyt Simon entisellä rautatieasemalla. Paikka on kuitenkin kiinni ja rautatietä myöten kulkee aita. Nykyään tämä rautatieasema on vain yksi historiallinen paikka. Nykyään ei ole junaliikennettä Simossa. Rautatie on oikeastaan aika merkittävä tässä Simon kunnan historiassa tapahtumissa, että aikanaan silloin kun rautatie tuli, se olisi haluttu tuonne joenrannalle lähemmäksi Simonkylästä kulkemaan, mutta siellä eivät sitten paikalliset isännet halunneet, että junarata tulee sinne. Kuntakeskus oli silloin tuolla Simojokisuulla lähempänä Simonkylällä, vaan se tuli tähän Asemankylään. Me puhutaankin tästä meidän kuntakeskusta Asemankylä. Ja tämä on aikanaan ollut niin kuin todella merkittävä asia, että junarata tästä meni ja asema oli. Niin juna ei henkilöjuna tällä hetkellä pysähdy, mutta mikä on tilanne 10 vuoden kuluttua, niin se onkin jännä nähdä, koska todennäköisesti tämän vihreän siirtymän kautta niin väestön määrä tulee nyt Meri-Lapin alueella kasvamaan ja jo tällä hetkellä suunnitellaan henkilöliikennettä, joka tulisi tuolta Haaparannasta rannikkoa pitkin tuonne Raaheen. Ja jos ne suunnitelmat toteutuvat, niin todennäköisesti juna tulee pysähtymään vielä Simossa ja todennäköisesti myös Maksniemessä. No aikain saatossa sitten, kun ollaan tuossa Kemin kupeessa, niin toki meitä väkimäärä on vähentynyt ja sitten tämmöinen paikallisliikenne junalla on vähentynyt. Et ei tarvitse mennä 30 vuotta taaksepäin, niin koululaiset on kulkeneet junalla tästä Simosta Kemiinkin käyneet sitten. Tavarajunia meillä Simossa kulkee ja puutavarajunia kulkee kovastikin. Nyt tuonne Kemiin Metsä-Botnian tehtaalle ollaan rakennettu semmoisia pitkiä ohituskaistoja. Tuolla on 1,5 kilometriä vastikään rakennettu, missä junat ottaa toisiansa, kun pystyy kohtaamaan. Että kyllä tästä junaliikennettä menee, mutta henkilöliikenne ei pysähdy. Hän on valtioneuvos Martti Miettunen Simosta kotoisin ja hän oli silloin Kekkosen aikaa niin myöskin pääministerinä vaikeina aikoina hyvin arvostettu simolainen henkilö. Alkuperäinen Simon vanhassa pappilassa sijainnut kalusto, joka on vuosikymmenien jälkeen, kun pappila on jo 70-luvulla siirtynyt toiseen käyttöön, ettei enää pappilana, mutta tämä kalusto on ollut kierroksella tuolla Pohjanmaalla ja loppuviimein sitten palasi takaisin tänne Simoon ja tänne meidän valtuustosaliin päätyy tämmöiseksi arvokkaammaksi tuoliryhmäksi. Eli täällä on simolaiset muistavat, kun ovat aikanaan vanhat ihmiset käyneet pappilassa kuulutuksia hakemassa ja istuneet sitten tässä sohvan nurkalla, niin tämä on semmoinen historiallinen pelastusoperaatio, mikä me kuntana tehtiin sitten. Ja
hankittiin takaisin Simoon tämä kalusto. Tämä on sitä peräpohjalaista vanhoja taloja, jotka on kunnostettu täällä ihanasti ja täydessä käytössä. Tässä on komea paikkaa kans täällä, näitä aittoja, pieniä komea taloja ja aittaa siinä. Tuon koiran nimi on Doris. Moi Doris. Oi, se tulee tänne. Doris luulee, että me mennään kylään. No hei Doris. Hei. Viekö sä Ritvalle terveisiä? Viepä Ritvalle terkkuja. No niin, ei oteta mukaan. Hei hei. Onko se joutsen siinä? Vähän iso. Moikka. Näet silloin aikanaan, kun on asuttu, niin on puhuttu kyläraitista. Talot on ollut hyvin lähellä toisiaan ja tie on mennyt talojen välissä, niin tässä on sellainen, voi sanoa, suojeltu hyvä esimerkki siitä. On Eskon lampaita peräti, katsotaan. Mennäänpä katsomaan. Mene mukaan. Niin. Niinkö? Huomenna siirretään toiseen paikkaan. Kainuun harmas on tämmöinen alkuperäisrotu, suomalainen lammasrotu, joka 1980-luvulla luultiin, että on kuollut sukupuuttoon, mutta niitä löytyi ja sitten niistä eläimistä niin on sitten pystytty kasvattamaan, että nyt näitä on muutama tuhat Suomessa. Sanotaan, että se on villalankana, niin se on yksi parhaita mitä on. Se on rakenteeltaan se. Yhden lampaan nimi on Vivi. Joka vuosi... Tämäkö? Ei ole tämä. Joka vuosi, en muista näiden nimiä, mutta joka vuosi samalla kirjaimella aina alkaa lampaiden nimeä. Ja tuolla on joku kivitaide. Siinä on pyöreitä kiviä nostettu. Ja miten turistit voisivat tänne päästä? Niitä vuosittain. Tuo museo on aina muutamana päivänä auki. Viivi kertoo enemmän tuolla museosta sitten, niin täällä kyllä käy väkeä. On tuolla selän takana on se meidän Pahnilan museo. Ja se on siitä harvinainen, että se on tuommoinen mutterikuistien talo, mikä tässä meillä ympäristössäkin on. Ja se on säilynyt. Siinä on ollut riittävän pihi-isäntä. Sitä ei ole remontteerattu pilalle, vaan se on melkein alkuperäisvarustuksessaan sisältä, että mitä silloin aikanaan on ollut asumuksina. Se on meidän museona ja kyläyhdistys tässä pitää sitten meillä yhteistyössä tehdään näitäkin asioita, niin huolehtivat, että on tilat auki. Että meillä on siellä muutama työntekijä aina sitten viikonloppuisin kertomassa sen tarinaa. Toimiva vessa. Vieraille. Joo. Ja kyllä sitä tutkitaan. Tämä on Pahnilan museo. Tämä Pahnilan talo varsinainen tuossa. Kalle Pahnila on vuonna 1888 on siirretty tähän 100 metrin päästä hirsihirreltä tuotu paikoilleen tämä talo, kun veljeksillä oli tullut joku riita ja sitten piti siirtää, niin on ollut siitä saakka tämä tässä. Ja tämän talon asukkaat ovat olleet, tai isännät kuuluisia siitä visuudesta, eli rahaa ei ole törsätty ja silloin on niin kaikki pysynyt, että aikalaisen alkuperäisessä kunnossa on tuolta sisältä ja se on
meillä museoksi tullut 2000-luvulla. Tässä on navetta kahvila toimii sitten kesäisin, että kyläyhdistys siinä pitää sitten täällä viikonloppuisin, kun käy vierailijoita museoesittelyissä, niin pääsee sitten myös tähän nauttimaan. VT4 tiejärjestelyt kesti useamman vuoden ajan tässä ja on rakennettu Oulu-Kemi-väli on kunnostettu ja Simon kohtaan nämä risteykset on tehty turvallisiksi ja Simon kohdan investointien arvo on pelkästään ollut semmoinen liki 50 miljoonaa mitä tässä on ja liittymät on nyt turvallisia. Simon yhtenäiskoulun rakentaminen on alkanut nyt talvella 24 ja ensi vuonna 25 pitäisi olla jo valmistunut. No niin, nyt ollaan täällä Simon uuden yhtenäiskoulun rakennustyömaalla. Tämä on Simonkunnan historian suurin investointi. Tänä vuonna aloitettu rakentaminen ja vuoden päästä pitäisi olla valmiina. Rakennuksen arvo tulee olemaan noin 11 miljoonaa euroa ja se rahoitetaan käytännössä tuulivoiman kiinteistöverotuloilla, että ollaan tuulivoimakunta ja sitä kautta saadaan sitten kiinteistöverotuloja, joilla pystytään sitten rakentamaan tämmöinen. Kouluun tulee 220 oppilaalle tehdään, ykkös-ysit tulee ja lukio siirtyy siihen samaten. Tämä on meidän tämmöinen suuri ylpeyden aihe ja innostuksen aihe, että vuoden päästä meidän koululaiset pääsee tuliterään uuteen kouluun. Kuinka paljon pesäpallo tarkoittaa simolaisille? Kyllä se aika paljon tarkoittaa, koska täällä ei oikeastaan mitään muuta semmoista juttua ole kuin tämä pesäpallohomma. Että täällä käydään katsomassa tätä tapahtumaa. Kyllä se varmaan jonkun verran luulen, että ei täällä oikeastaan mitään muuta ole kuin tämä pesäpallo semmoista, mikä ihmisiä tuo tälle yhdelle paikalle. Voisitko kertoa lyhyesti paikallisesta pesäpallojoukkueesta? No, Simon Kirihan on pelannut pesäpalloa vuosikymmenet ja tässä nykyisessä ykköspesisjoukkueessa on paljon simolaisiakin nuoria, mutta osittain siinä on tietysti semmoisella yhteistyösopimuksella tuolta Sotkamosta tullut muutama pelaaja. Pitkälti tämä on niin tämä paikallisten ihmisten aikaansaama urheilulaji ja sitä kautta he myöskin tekevät hirvittävästi talkootyötä, että yleensä tämä joukkue pystyy pelaamaan. Joo, eikö? Minä olin näkeminen. Oletko syntynyt Simossa? En. Joo, sinä muutit Simon. No itse asiassa mä asun Kemissä. Aha, sinä asut Kemissä. Joo. Mutta kuinka usein sinä vierailet tätä kuntaa? Simossa? Joo. Lähinnä näissä pesäpallopeleissä käy. Aha, mutta miksi sinä seuraat tätä joukkuetta? No mä oon itse joskus nuorena pelannut pesäpalloa tuolla Pirkanmaalla. Niin mä tykkään katsella. Mitä te teette tässä pelissä? No se on tää koira enimmäkseen se, joka hoitaa ne työt. Aha, ja mitä koira täällä tekee? Se on tämä palloja hakee. Menee tuonne heinikkoon pallo, niin jos ei muut löyvä, niin koira hakkee se sieltä. Joo, ja mikä on koiran nimi? Manta. Ai, joo. Moi. Mikä on Simo? Simo on vireä pieni kunta tässä Perämeren rannikolla ja tämä on
siinä mielessäkin merkittävä, että täällä asuu yrittelijästä ja työtelijästä väkeä, ja jotka huolehtivat toinen toisistaan. Tykkäätkö sinä Simosta ja rakastatko kuntaa? Kyllä. Tästä kato Simosta lähtee etelään päin neuvotteluporukkaa muita tuonne isolle kirkolle, niin sitä kautta ne menee nyt. Voisitko selittää, miksi Simo on ihana kunta? No tämä on siinäkin mielessä ihana. Siis, sehän tässä on tärkeää, että täällä on hienot ja ihanat ihmiset, mutta tässä on luonto lähellä, tuo joki tuossa vieressä, meri on ihan muutaman kilometrin päässä ja meillä on tuommoista erämaa luontoa tuossa ihan ympärillä, että tämä on niin kuin paras mahdollinen paikka asua ja viettää vapaa-aikaa ja harrastaa erilaisia asioita. No mihin täältä lähtisi? Ei minnekään. Täällä on ihan hyvä olla. Ja Hiineo 53. Oho. Kilpailija. Tuo on siis kirkko. Tuo on kirkko ja tuo on kellotapuli. Simon kirkon ja varsinkin kellotapulin arkkitehtuuri on todella kaunis. Luen teille Simon kirjasta otetun lainauksen tästä tapulista. Tapulin, kellohuonekerros ja lyhty eli lanternin kerros, jotka yhdessä muodostavat tapulin koristeellisen ja samalla jykevää alaosaa keventävän osan. Tapulin huipulla on edelleen paanottyvinen viiri. Kaikkien pohjalaisten renessanssitapulien ylinkerros on aina 8-kulmainen. Kyllä. Pitävät lampaita. Lampaat pitävät auki tämän rannan ja toisella puolella on toinen lammaslauma. Tässä on aivan 2 päivää sitten paljastettu uusi Tyhjänsylin muistomerkki. Meidän kirkkoherra Laura on ollut sitä mieltä, että jokaisella kirkkomaalla pitäisi olla tämmöinen muistomerkki, missä sitten Tyhjänsylin kaipaukselle voi olla hiljentymispaikka. Ja iiläinen taiteilija Sanna Kivistö on tämän veistänyt, tehnyt tämän ja tosiaan muistomerkki on paljastettu juuri viime sunnuntaina. On tarkoitettu kaikille, kenellä on sitten, onko lapsi syntymätön tai menettytty tai isovanhempia, kenelle vain se tuntuu, niin paikka, jossa sitten saa hiljentyä sen asian äärellä. Erittäin kaunis ja herkkä asia. Hei, olen Simon seurakunnan kirkkoherra Laura Kinnunen ja tässä kirkkoherrana ollut nyt sitten 2,5 vuotta täällä Simossa ja aiemmin on ollut seurakuntapastorina ja kappalaisena Keminmaassa. Ja itse asiassa minä olen ihan itse läpikotaisin vantaalainen, että nyt on sitten 8,5 vuotta asunut täällä Meri-Lapissa ja tällä hetkellä ollaan tässä seurakuntakeskuksen salissa, josta sitten avautuu kyllä mun mielestä hienot näkymät, että ehkä nostaisin itse esiin tuon alttaritaulunkin tuolta, missä näkyy sitten ehkä tämmöistä Simon henkisyyttä, että siellähän näkyy aivan Simon kirkko esimerkiksi ja mitä tulkintoja sieltä voidaan tehdäkään, kalastusta ja kalastuspitäjää ja erikoisuus ehkä tässä tällä hetkellä meillä vielä seurakunnassa on se, että
kaikki meidän työntekijät on naisia. Että se on semmoinen ehkä, mitä me välillä vähän nauretaan, mutta sitten toisaalta taas, että kyllä me saadaan olla siitä vähän ylpeitäkin, että meillä on tämmöinen naisvaltainen seurakunta nyt tässä ainakin työntekijöiden puolesta. Osaatko sinä legendoja vai tarinoita, jotka kuuluvat Simon vai Simon seurakuntaan kirkkoon? Oi hitsit, mä oon ehkä kaikista huonoin näissä. Mä oon ollut ehkä vähiten aikaa täällä, mutta tällaisen olen joskus kuullut, että kun tuonne meidän Simon kirkkoon menee, niin sinne ei saa mennä tervehtimättä. Elikkä huhu kertoo, että siellä onko se sitten kummitus vai mikä lie, niin meilläkin monet työntekijät, kun sakaasti ovesta astutaan sitten sisään, niin me sanotaan, että terve, täällä ollaan ja näin, että tämmöisiä legendoja olen kuullut sitten. Joku sanoo, että tämä henkilö, joka siellä kirkossa niin olisi, että se olisi kanttori Kalkkinen, mutta en tiedä, onko hän se. Tämä tosiaan meidän rippikoulun tiimoilta 2023 löydettiin sitten ja nyt voi jo, koska se on tuossa seinällä, niin voidaan paljastaa, että se on Norjasta. Nämä lasipallot sitten, aina kun meidän seurakuntaan kastetaan pieni vauva, niin hänelle sitten laitetaan tämmöinen oma kaste, tämmöinen lasipallo, jossa on hänen nimensä ja siellä on kynttilä. Ja sitten niin kuin näkyy, niin tuossa sitten tuo puu ja tuo kettinkin muodostaa kolmion, joka meille symboloi sitten kolmiyhteisestä Jumalasta. Ja siellä on sitten Kristuksen kasvot, jotka ilmaisee sitä Jumalan kaikkinäkevää katsetta, että Jumala näkee meistä pienimmänkin. Kun täällä näkyy tämmöinen vähän niin kuin juuri, niin sitten kertoo jotenkin sitä, että kuinka me linkittäydytään aina siihen meidän perheen ja sukujemme historiaan ja miten me jotenkin kasvetaan kohti jotakin meidän elämämme tarkoitusta ja jokaisella meistä on se oma tiemme, mitä kuljetaan. Lähtökohtana meillä jotenkin kastepuun tiimoilta on ollut tämä psalmin, tutun psalminkin sanat psalmista 139, että minä olen ihme, suuri ihme ja kiitän sinua siitä. No niin, nyt ollaan Simojoen rannalla. Tätä sanotaan meille, että tämä on niin kuin helmi. Ja aika näyttää nyt sitten, miten tämä lähtee kehittymään, mutta jos nyt nousee 2000 lohta ja jos tähän saataisiin nousemaan 10 000–15 000 lohta, niin saalisvarmuus kasvaisi siten, että tämä tulisi olemaan todennäköisesti yksi Euroopan niin kuin kuuluisimpia perhokalastuslohijoki. Meillä on järjestetty täällä 15 vuotta sitten perhokalastuksen maailmanmestaruuskilpailutkin, eli silloin oli 24 maasta osallistujia. Minä olen käynyt 1999 ensimmäisen kerran Simojoella ja 2002, kun tulin silloin tänne kunnanjohtajaksi, niin voi sanoa, että monena iltana kesäaikana tuli sitten jokivarressa seisottua joessa ja yhden 7,5 kilon lohen minäkin olen perholla saanut. Ne vuotuiset saaliit ovat muutamia satoja kaloja ja voi niitä onnellisia, jotka sen ovat sitten saaneet. Tämän päivän lukema on tälle vuodelle 1163 yli 60 senttistä lohenvonkaletta on mennyt tuosta portista läpi tästä lohilaskurista. Ollaan vähän alavireisiä tänä vuonna, mutta kuullaanhan noita aika huonoja uutisia
muualtakin, Ruotsista ja Norjasta lohijoilla, että joka paikassa on pikkusen alavireisempää ollut tämä homma, mutta siellä on jo yli 1100 isoa lohivonkaletta oottamassa. Tässä näkyy historiaa nyt Pohjanlahden rantatiestä. 1752 niin Ruotsi-Suomen kuningas Adolf Fredrik matkusti tästä menemään tuonne pohjoiseen päin. Elikkä kuljemme kohta sitä tietä, mitä kuningas on joskus kulkenut. Simon kylä niin on itse asiassa niin vanha pitäjäkeskus. Vanha kunnan talo on aikanaan ollut tuolla ja sellainen kauppakeskus, johon kohta menemme tutustumaan. Ja maallinen valta ja kirkollinen valta, niin joskus ne on ollut yhtä tietenkin, niin ne on sitten eri kylinä. Simoniemi ja tässä on sitten Simon kylä. Lähdemme tutustumaan. Simoniemen ranta on ainutlaatuinen paikka, josta simolaiset tykkäävät ja jossa he kokoontuvat. Tämä ranta ja siellä toimiva kahvila olivat ainoat asiat, joita tiesin Simosta ennen reissua. Tämä on Simon kirkon kylä ja täällä on kalastettu aina mistä Liettuan 500-600-luvulta lähtien, että tämä on semmoinen kalastajakylä. Ja tämä on merialuetta, missä tosiaan on kalastajia, sitten on mökkiläisiä, paljon saaressa on mökkejä ja tämä on semmoinen rannikkokylä. Tuo ranta-alue, mitä kehitetään tuossa koko ajan, joka vuosi siihen on tehty lisää asioita, että kuntalaisten yhteisessä käytössä, samoin kuin tässä selän takalla tuossa matonpesupaikka on nyt ainakin väliaikaisesti tässä. Ja se valmistuu, siinä on juurikin ollaan laitettu nuo vesi- ja liittymät asiat kuntoon ja tuohon kasojen taakse sitten siirretään avantouintia varten. Tuodaan uudet tilat, semmoinen pieni mökkärä, josta sitten päästään hilpaisemaan avantoon tuohon laitureihin. Tämän kylän ainoa semmoinen kokoontumispaikka, että sinne tosiaan joka päivä kertyy se määrätty 10-15 henkiä käy ja sitten muualta kylältä ja tuolta Kemistä asti kulkee porukkaa täällä kuuntelemassa juttuja ja tarinoita. Niin, me ollaan niin lehmät laitumelle päästetään keväällä, niin me päästään kioskille. Täällähän ei ole mitään muuta baaria eikä mitään muutakaan, että se on ainoa tuo vanha pappila, mikä on ollut ravintola käytössä, mutta sitä on turha mennä toivoa, se on meiltä suljettu nyt. Onko ehkä Simossa joku salakabakka? Sinä sanoit, että ei ole baaria, mutta onko semmoinen paikka? No en tunnusta ainakaan. että onko sitä, voihan se jossakin olla. Missä te asutte? Missä kaupungissa? Oulussa. Ja nyt olette Simossa. Miksi? No, meidän mökki on täällä. Aha, mökki. Joo. Ja Mökki. onko Simossa paljon tekemän lapsille? Joo. Aina on kiva tulla Simon mökille. Mm-hmm. Onko voi olla ulkona ja käydään katsoa pesäpalloa ja sitten käydään kirjastossa. Ja kummin paikan pesäpallon joukkue on parempi, Oulun vai Simon? Se onkin vaikea kysymys. No, molemmat yhtä hyviä. Simon kunnan merkki on tietenkin Simon kunnan vaakuna.
Siinä on suunniteltu Olaf Eriksson ja vuonna 1956 on valtuusto hyväksynyt vaakunan. Ja siinä on, vaakunan selitys on sinisellä pohjalla 4 hopeista lohenpyrstöä ristin tapaan aseteltuna. Ja tämä risti on tietenkin kirkkohistoriaan viittaavana pitäjän historiasta johtuva asia. Kaunis vaakuna. Vieressä meillä on sitten Lapin nuijamies siinä, että nämä on meidän komeat vaakunat molemmat. Kun minä näen rakennettavan koulun, luin lehtijutun investoinnista kuntaan ja näin remontoituja ja houkuttelevia vanhoja taloja kunnan etelässä, tajusin, että Simo on elävä ja pikkuhiljaa kehittyvä kunta. Nykyisessä tilanteessa, kun ihmiset muuttavat suurin kaupunkeihin, Simo löytää uusia investointeja, rakentaa ja pysyy itsenäisenä. Täällä voisi olla sinun yrityksesi. Investoika Simoon. Minä unelmoin nähdä, mitä Simosta tulee 10 vuoden kuluttua. Somebody once told me the world is gonna roll me. I'm in the sharpest tool in the shit.